Kulla ja Mikko Sopanen kertovat sitten, heidän äitinsä on tuossa pyörätuolissa, joka on nyt yli 90 täyttänyt ja 9 ja 2,5 tarkalleen sanottuna. Niin, ja hän on ollut tässä ja antanut näitä muistelmiansa näiden nuoremmillekin jo täällä, jotka kertovat ihan sieltä alusta lähtien. Hyvä Lintulan luostarin väki, hyvät juhlavieraat. Hakman-yhtiön piiriesimiehenä ja metsänvartijana täällä Palokissa työskenteli 1920-luvulta lähtien ukkimme Mikko Mielonen. Hän oli luotettava ja niin sanottu uskottu mies, jonka puoleen käännyttiin vaikeissakin asioissa. Äitimme lapsuuskodin vieraskirjassa on Valamon varajohtaja Isakijin seuraava merkintä päiväyksellä 5. syyskuuta 1945. Huomio, siis jo 5. syyskuuta 1945. Kiitollisuudella avuliaisuudesta ja vieraanvaraisuudestanne toivottaen Herran siunausta. 2 päivää myöhemmin, 7. päivä syyskuuta 1945, vieraskirjassa on merkintä Lintulan luostarin igumenia Arsenian ja nunna Johannan käynnistä heidän allekirjoituksineen. Ilmeisesti edellä mainitut henkilöt ovat olleet niin sanotulla tiedustelumatkalla. Tiedustelemassa Hakmanin omistaman Koskijärven hovin hankkimisesta Lintulan luostarin käyttöön. Varsinainen Lintulan luostarin muuttohan Palokkiin tapahtui vasta seuraavana kesänä 1946. Palokki on ollut luostarin tänne tultaessa hyvin elinvoimainen ja vireä kylä. Erilaiset metsätyöt ovat antaneet elannon useisiin perheisiin, niinpä asukkaitakin oli paljon. Kylällä oli 3-opettajainen koulu, posti ja jopa 2 kauppaa. Lintulan tulo Palokkiin aiheutti alkuun varmaankin kyläläisten keskuudessa ihmetystä, hämmennystä, uteliaisuutta, ehkä pelkoakin. Täysin kansainvälinen yhteisö keskellä suomalaista kylämaisemaa savolaisten ja karjalaisten seassa venäläisiä, ukrainalaisia, virolaisia ja jopa saksalaisia. Kyläläiset olivat tottuneet hakemaan muun muassa maitoa Koskijärven hovista. Mitenkäs nyt, kun vastassa ovatkin täysin vierasta kieltä puhuvat nunnat? Epäilyt osoittautuvat turhiksi, sillä maitohinkit täyttyivät entiseen malliin, tultiin tutuiksi puolin ja toisin. Yhteistyö kyläläisten ja luostarin väen kesken alkoi syventyä. Luostarin heinäpelolla tarvittiin apua, samoin kuin perunan nostossakin. Äidin kertoman mukaan mummimme Linda Mielonen oli omaakin perhettään valistanut. Kun Lintulassa on perunan nostotalkoot, niin sinne täytyy mennä. Kylältä riitti muutenkin apua luostarille. Kylällä toimitti sepänpaja ja alkuun sahan myllyssä luostarin viljatkin jauhettiin. Kylässä käytiin puolin ja toisin. Tosin luostarin alkutaival oli hyvin työntäyteinen, kuten edellä kuulimme. Äiti muistaa käyneensä omien vanhempiensa kanssa aikoinaan kylässä igumenia Arsenian ja nunna Johannan luona. Ja vastaavasti luostarin väkeä on vieraillut myös Mielolan mäellä äidin lapsuuden kodissa. Milloin syntymäpäivillä tai muissa juhlissa. Äidin lapsuuskodin vieraskirjassa on myös merkintä vuodelta 1950, jolloin Pohjois-Savon metsäteknikot ry ovat tehneet retken kunnia jäsenensä Mikko Mielosen valtakuntaan. Retken ohjelmassa on muun muassa ollut tutustumista alueen metsiin,
luonnonsuojelualueisiin ja tietenkin Lintulan luostariin. Olemme kyläläisinä saaneet mahdollisuuden olla tavallaan aitiopaikalla rakentamassa ja toteuttamassa yhteistyötä luostarin kanssa. Sillä niin monissa tilanteissa olemme olleet mukana. Ohessa omia muistojamme, sattumuksia, ajankuvaa. Melkein meidän pihasta alkaa suuri maailma. Metsä pilven korkuinen, lampi meren laajuinen. Pihapolku koivikossa pian häipyy kadoksiin. Kaarna veden lammikossa kelluu näkymättömiä. Outo, suuri maailma on heti portin takana. Onko Nuunalassa vika? Näin olin kysynyt äidiltä pikkupoikana, kun en halunnut illalla valojen sammua. Sähkömuuntaja sijaitsi Lintulassa päin ja kumma kyllä, aina iltaisin, kun valot piti sammuttaa, se vika löytyi muuntajasta eikä huoneen sähkökatkaisijasta. Äidin valkoinen valhe paljastui myöhemmin. Ensimmäinen side Lintulan luostarin nunnin kohdallani lienee seuraava. Olen ollut vauvana kotipihallani, postin pihassa, valkoisessa puukelkassa ja alkanut äkkiä itkemään. Apuun on rientänyt äitini, joka on poistanut suustani Nunna Antonian ihan hyvää hyvyttään antaman karkin. Myöhemmin iän karttuessa Nunna Antonia kylän osuuskaupassa asioidessaan tarjosi useamminkin ostamia makeisia ja tikkareita minulle ja muille kylän lapsille, eivätkä ne silloin juuttuneet enää kurkkuun. Alkuun tietenkin lapsen silmin katsottuna mustakaapuiset, pitkähameiset nunnat aiheuttivat ihmetystä, mutta kaikkein tottuu. Nunnat kävivät asioilla niin kaupoissa kuin postissakin ja liikkuivat muutenkin iltakävelyllä. Nunnat tulivat jopa lasten leikkeihinkin. Mikko pukeutui erään kerran pitkään tummaan takkiin ja kulkiessaan illan hämärässä vanhaa Lammenrantaa kulkevaa koulutietä häntä vastaan tuli eräs kylän pojista ja hän tervehti Mikkoa kohteliasti nunnana sanoen iltaa. Näyttelijän taidot kuitenkin loppuivat Mikon purskahtaessa nauramaan. Minä puolestani kävelin Honkasalon tietä iltahämärissä kevättalvella ja minusta tuntui, että lähestyin kävelevää nunnaa ja vuorostani tervehdin häntä. Kun olin aivan kohdalla, huomasinkin, että kyseessä olikin pelkkä lumivaippaan sonnustautunut puupökkelö, eikä nunnan nunnaa näkynyt yhtään missään. Tuohon aikaan ei ollut e-laskuja eikä verkkopankkia, mutta kylältä löytyi posti ja postin Aino, siis äitimme. Postiasiat ja pankkipalvelut hoidettiin face to face. Päivittäinen asiakas Palokin postissa oli Lintulasta Sanni, nunna Serafima. Posti- ja pankkiasioiden ohessa vaihdettiin kuulumiset puolin ja toisin. Oltiin luonnollisessa sosiaalisessa kanssakäymisessä. Sosiaalisesta mediasta ei ollut tietoakaan. Mikäli joku palokkilainen täytti vuosia, niin nunnatkin osallistuivat lahjakeräykseen ja juhlissakin vierailtiin mahdollisuuksien mukaan. Kylällä oli myös A.O. Kinnusen kauppa, jossa Sanni Serafima hoiti samalla reissulla myös Lintulan kauppa-asiat. Silloin kauppaostokset tehtiin vastakirjalla, siis ostosten loppusumma merkittiin sinikantiseen vihkoon ja ostokset maksettiin kuukauden lopussa. Luotto pelasi siis jo silloin. Kaupalta järjestettiin myös tavaroiden kotiinkuljetus ja mikäli jotakin tavaraa ei ollut saatavilla, se tilattiin. Lapsuutemme nunnia
olivat muun muassa Antonia, joka oli minulle se isonenäinen nunna, liikkaava Aleksandra, punaposkinen Eugenia, pääasiassa venäjää puhuva Igumenia Mihaila, virteä, pilke silmäkulmassa oleva puutarhuri Augusta, nunna Marina, joka myöhemmin oli skeemanunnana, käyttäen lapsen silmin katsottuna hiukan pelottavaltakin tuntuvaa erilaista pukua. Pitkäletti kiemuralla niskassa oleva Antoniina, iäkäs Niina, karjakeittiön ja kaivopuiston Varvara, kellonsoittaja ja kanslisti Sanni Serafima, joka paikan höylä, kerppujen kantaja ja perunan multaaja, sisar Irmeli, nykyisin nunna nimeltään Elisabeth, ja kahvion sisar Maija, nunna nimeltään Taisia. Kuten jo Piirosen Raakel kertoi, niin palmusunnuntaina edeltävä lauantai oli jäänyt lapsilla kiireinen päivä. Kauniit monihaaraiset pajunoksat oli jo etukäteen tarkkaan valittu ja edessä oli oksien koristeluurakka. Ani varhain palmusunnuntai-aamuna kylän lapset riensivät lintulaan. Kelja keljalta kaikki nunnat virvottiin ja monesti Varvara löytyi navetalta. Erään kerran Varvara vinkkasi, että kuulepas Ulla, voisihan sitä opetella toisenkin virpomisrorun. Joten tuumasta toimeen, seuraavana vuonna virpominen tapahtui uusin sanoin. Pääsiäisenä luostarin kirkko oli juhla-asussaan ja kaikki huipentui tietenkin pääsiäisyön Jumalan palvelukseen, jota seuraamaan kyläläisiäkin saapui. Muutoinkin kyläläisiä on osallistunut luostarin Jumalan palveluksiin, jotkut useammin, toiset harvemmin. Sannin, Serafiman, kirkonkellojen soitto on kuulunut aina kylälle saakka. Harvat teistä tietävät, että meidän jääareenamme löytyy luostarin keittiön edustalta olevasta Ankkalammesta. Lammella luisteltiin, posket punaisina ja mieli iloisena ja ihan luvan perästä. Järjestimme silloiselle luostarin väelle varmasti useita ilmaisia luisteluesityksiä. Koulun välituntihiihtolatu kiersi myös pellonlaitaa alaportilta parkkipaikalle päin ja toinen hiihtolatu kiersi Koskijärven jäältä luostarin maille. Usein käytiin myös hankiaisretkillä luostarin pelloilla. Palokin koulusta teimme opintomatkoja lintulaan. Samalla tarkkailin vuoden aikojen vaihtelua. Polku koululta johti alaportilta ja sieltä kuusten katveesta lintulan vanhaan pihapiiriin. Kävimme luostarin puutarhassa, jossa nunna Augusta oli työn touhussa. Hän esitteli ensinnäkin marjapensaat, puut, kasvimaat sekä kukat. Olimme varustautuneet kysymyksillä, joihin saimme vastaukset välittömästi. Joka kerta käydessämme puutarhassa yritimme löytää rikkaruohoja, mutta aina jouduimme pettymään. Nunna Augusta oli ehtinyt ennen meitä. Lintulan puutarha tuotti niin hyvin satoa, että siitä riitti tuotteita ihan myytäväksi asti, joten luostari sai tuloa. Luostarissa harjoitettiin myös mehiläisten hoitoa. Tuttu hahmo mehiläispesillä oli nunna Antoniina, usein nunna Varvara apunaan, ja hunajaakin saatiin ihan myyntiin saakka. Lintulan väki ei ole halunnut elää suljettua elämää, vaan he ovat aktiivisesti ottaneet osaa Palokin kylällä järjestettyihin juhliin. Juhlat kokosivat koko kylän yhteen ja kokoontumispaikkana oli yleensä koulu. Nunnat ovat osallistuneet muutenkin kylän eri tapahtumiin niin kesällä kuin talvella. Koululaisena jäi mieleen myös äänestyspäivä. Koulun veistoluokka oli varattu äänestysajaksi, äänestyspaikaksi ja tunnollisina kansalaisvelvollisuutensa täyttäjinä nunnat saapuivat paikalle
runsaslukuisena. Koko kylälle tavallaan merkkitapahtuma oli vappu. Sehän tarkoitti sitä, että perinteisesti Lintulan luostarin kahvio avasi ovensa turisteille. Useat kyläläiset kävivätkin nauttimassa makeat vappusivat Lintulassa sisar Maijan toimesta. Ja näin tuli kesäkausi avattua. Matkapuistomyymälässä asiakkaita palveli tuolloin Marina, myöhemmin hänestä tuli skeemannutta. Palokki ei olisi niin hyvin tunnettu kylä ilman Lintulan luostaria. Luostarin myötä Palokkiin on virrannut ja virtaa edelleenkin paljon matkailijoita. Lintulan kesävieraat, kesäasukkaat asioivat myös kylällä ja tällä tavoin vilkastuttivat kylän elämää asioidessaan postissa ja kaupassa ja muissa yrityksissä. Joidenkin luostarin vuosittaisten kesävieraiden kanssa ystävystyimme jopa niin, että hekin kävivät meillä kylässä ja me olemme käyneet vastavierailulla jopa Saksan Wuppertalissa asti. Aikoinaan kylätiellä kulkeessa auton hidastaessa vauhtiaan arvasi jo etukäteen, mitä kysytään. Ajakaa vain eteenpäin, kaupan jälkeen rinne alas, sitten käännytte oikealle, ajatte eteenpäin ja sitten taas oikealle. Olette perillä. Lintulaan on matkaa noin 1 kilometri. Lintulan luostari on ollut hyvä työllistäjä, kuten jo edellä kuulimme, ja työnantaja. Luostari on tarjonnut vakituista työtä kyläläisille. Lisäksi monet oman ja jopa naapurikylienkin tytöt ja pojat ovat saaneet kesätöitä Lintulasta. Joko kahviosta, matkamuistomyymälästä, nurmikon leikkaamisesta ja niin edelleen. Kun luostarissa on ilmennyt jotain pientä korjattavaa tai remontoitavaa, niin on käännytty ensin oman kylän taitajien puoleen. Onhan kylällä myös oma lääkäri, Eeva Piironen, jonka apuun on voinut tarvittaessa turvautua. Ikumenia Antoniina puhui suomea omalla aksentillaan, ja meillä vieraillessaan hän rekrytoi minut työhön seuraavasti. Mitä sinne tekee kesää? Vastasin, että on minulla heinäkuussa 2 viikon testi postissa. Niin, mutta mitä sinne tekee koko kesää? En kerennyt vastata, kun hän sanoi, sinä tulee meille työkappio. Myökkäsin ja kysyin, milloin mahdollisesti aloittaisin. No tietysti heti huomenna, tule kello 11. Lupasin ottaa työn vastaan seuraavana aamupäivänä Lintulan kahviossa, sininen nailontakki päälle ja ei kun työhön. Sunnuntaisin sininen nailon vaihtui valkean puuvillaiseen takkiin ja valkoinen hiekka oli päähineenä. Ensimmäisenä työpäivänäni sain Ikumenia Antoniinalta henkilökohtaisen opastuksen kassan käytöstä. Tämä oli kassakone. Tyttö ei saa painaa kaikki nappi yhtä aikaa kiinni, kone mennä rikki ja minä maksan 500 markkaa. Sinne ei teke niin. Pieniä ohje oli puolestaan seuraava. Muista tappa kaikki kärppä. Kärppä ei saa hyppi seinään. Vuosien saatossa sain kuulla kyllä monenlaisia kysymyksiä ja antaa monenlaisia vastauksia matkailijoille. Sunnuntaisin luostarin keittiöltä täältä tuotiin kahviolle myyntiin herkulliselle tuoksuvia munkkirinkereitä. Ne menivät aina kuin kuumille kiville. Erän kerran tilaus tehtiin näin. Ottaisimme 2 kupillista kahvia, 2 simaa ja 2 munkkia. Voiko täällä nummien luostarissa edes mainita sanaa munkki? Myökkäsin myöntävästi. Työviikkooni kuului 1 vapaapäivä ja se pidettiin aina viikolla, koska viikonloppuisin oli eniten turisteja liikkeellä. Usean kerran Ikumenia Antoniina kysäisi, Ula, milloin sinulla vappapäivä? Annoin vastauksen, johon hän sanoi, no hyvä, sitten me mennään Tukkujoensuun. Ja niinhän sitä lähdettiin useammankin kerran, usein oli äitikin mukana. Lintulan portilla maatuska teki ristin merkin ja sanoi, me teke tästä hyvä päivä.
ja hyviä päiviähän ne aina olivat. Joskus vierailimme tukkumatkallamme myös piispa Aleksin virka-asunnolla maatusman kanssa. Työskentelin sisarmaajan työtoverina kahviossa 8 kesänä. Barbarahan kantoi päävastuun kahvion toiminnasta lukuisien muiden tehtäviensä lisäksi. Yhteistyö Lintulan luostariin kohdallamme syventyi juuri Igumen ja Antoniinan aikaan. Silloin tällöin hänen askeleensa Lintulasta koulun kautta kulkevaa polkua pitkin suuntasivat joko pykäläisen mamman tai meidän luoksemme. Meillä hän vieraili melko usein. Keskusteltavaa riitti ja tuttavuus syventyi sydämelliseksi ystävyydeksi. Monet iltateet nautittiin vastaavasti täällä Lintulan ruokasalin sivupöydässä tai maatuskan huoneessa. Armeijan päätyttyä minutkin rekrytoitiin Lintulaan. Nunna Serafim oli postilla käydessään kysynyt äidiltä, ehtiikö Mikko tulla Lintulaan tiputtelemaan lunta navetan katolta. Ja siitähän se alkoi. Monenlaista työtä vuoden kierron mukaan. Opiskeluvuosinani kävin Lintulassa lähinnä viikonloppuisin ja sitten sen jälkeen oman leipätyön ohessa. Igumenin ja Antoniinan työohje heinäaikaan minulle oli: Mikko, kaata heinä, anta talkolainen työ. Tein työtä käskettyä ja uusi traktorikin hankittiin Lintulaan. Luostarin hyvä naapuri Eino Kinnarinen oli traktoriasiassa asiantuntijana. Kävimme sisar Marian, myöhemmin Igumen ja Marinan kanssa Varkaudessa jopa traktorin huoltokurssilla. Lintulan heinäpellolla heinäaikaan saattoi kohdata myös toisia palokkilaisia tuttujen talkoolaisten lisäksi. Päivittäinen työnjako Nunna Barbaran kanssa tapahtui Kaivopuistossa, jossa pidettiin aina aamuisin päivän strategiset neuvottelut. Kuten jo aiemmin kerroimme, olemme olleet kyläläisinä niin monessa mukana, että melkein asuimme luostarissa. Me kolme. Vain yösydän kotosalla ja taas Lintulaan. Voimme sanoa, että omat työt järjestettiin Lintulan töiden mukaan, jos aikaa jäi. Luostari on ollut meille vastaavasti täyden palvelun talo. Olemme saaneet nauttia runsaasta vieraanvaraisuudesta, iltateestä, viinimarjoista, maatuskan omena- ja vihlamarjahillosta, hunajasta, suolakurkuista, kananmunista, perunoista, porkkanoista, tuohuksista, lukuisista saunomisista niin pihasaunassa kuin luostarin asuntolan saunassa. Nunna Varvaralla oli joka kerta puhtaat pyykkeet meidän varattuna. Oltiinpa Nunna Antoniinan kuoltua jopa kantamassa hänen arkkuaan vanhasta pihapiiristä kirkkoon. Peltoa kunnostettiin, muokattiin, kylvettiin, tehtiin heinää, ja kun niittokoneesta meni joku osa rikki, niin Ulla kävi kaupungista hakemassa tarvittavan osan jopa piirrosmallin mukaisesti, ja niin voitiin jatkaa heinäntekoa tauotta ja tehtiin pitkää päivää. Erään kerran Igumen ja Antoniina ja piispa Aleksi tekivät heinäporukalle yllätyksen saapumalla höyryävä samovaari mukanaan heinäpellolle. Kahvi ja teehetki veitettiinkin poikkeuksellisesti pellolla ja juhlallisessa seurassa. Varvaran toiveesta läksimme eräänä päivänä talkooporukan kanssa traktorilla hakemaan puruja läheiseltä sahajauhupakalta. Kurvasin traktorin piirosen pajan pihaan, koska vietiin samalla jokin särkynyt osa pajalle hitsattavaksi. Piirosen sulo, eli supi, tuli traktorin peräkärryn viereen ja esitti tällaisen kysymyksen. Millä perusteella talkoolaisia Lintulaan valitaan? Räväkkä talkoolaisnainen heitti heti vastauksen. Ulkonäön perusteella tietenkin. Sen jälkeen naurua piisasi. Keväisin ja syksyisin kerittiin lampaat. Tiimiin kuului Nunna Varvara.
äitimme Aino ja minä. Aikoinaan ikumeni Antoniina opasti minut tähän tehtävään. Samalla kun lammas menetti villansa, tapahtuma oli täynnänsä sosiaalista kanssakäymistä, puheen sorina oli melkoinen. Kun palokkilainen Seppo Heikkinen muisteli olleensa luostarin tulon alkuvaiheessa nunnien lemmikkipoika, niin voisinpa sanoa samaa. Sillä ikumenia Antoniina sanoi äidille minusta, että Aino, ei saa olla mustasukka. Mikko ole myös minun poika. <tos> 70- ja 80-lukujen taitteessa Lintulaan saapui uusia sisaria. Sisar Paula, myöhemmin Nunna Pelagia. Hän oli tuttu näky muun muassa lampaiden paimennuksessa ja kasvimaatakittimassa. Nunna Pelagiallahan oli sukujuuria täällä Palokissa. Sisar Maria, myöhemmin ikumenia Marina. Hänen vastuullaan oli puolestaan matkapuistomyymälä. Erään kerran Nunna Varvara Laureen kertoi, että oli sekin tapaus. Lintulaan tuli tieto, että Turkin lähetystö on tulossa. Siitäpä virisi vilkas keskustelu, mistä saadaan tulkki ja mietittiin, mitä kieliä mahdollisesti tarvittaisiin. Annahan olla. Lähetystön delegaatio saapui luostariin ja kättelyvaiheessa asialle tuli yllättävä ratkaisu. Antero Turkki, hyvää päivää. Tulkkeja ei siis tarvita. Erään kerran meillä oli kotona juhlat ja talo täynnä sukulaisia ja muita vieraita. Pöytäpuhelin soi ja puhelu tuli Lintulasta. Marina soitti ja pyysi, voisinko tulla Lintulan navetalle auttamaan, koska hän ei vierainen uskalla mennä navettaan. Aivan mahdoton ryske ja pauke vain sieltä kuuluu. Lupasin jättää omat vieraani ja poistua paikalta. Pässi oli hermostunut, kun se oli edellispäivänä siirretty aivan uuteen paikkaan, uuteen karsinaan yksikseen. Siirsin pässin takaisin entiseen karsinaan ja pässi rauhoittui ja Marina pääsi vierainen navettaan ja minäkin palasin takaisin kotiin juhlien jatkoon. Onhan luostari järjestänyt minulle muuten yhden Pohjois-Suomen matkankin Ämmän saarelle ja takaisin. Eräänä päivänä matkustettiin Pietarisen Auvo, Rädyn Eero ja minä poron hakumatkalle. Pakettiautolla. Perillä Ämmänsaaressa hörpättiin kahvit ja välittömästi lähdettiin paluumatkalle poron kanssa. Kerran Varvaralla oli suuri huoli. Vähän hätääntyneenä hän kertoi, että hän ei löytänyt kukkoa mistään. Ei ulkoa eikä sisältä. Kukko oli hävinnyt. Voitko Mikko käydä tarkistamassa asiaa? Menin navetalle. Ei ollut kukkoa sisällä eikä ulkona. Tarkistin vielä ulkokanalan aidan alareunan, ettei vaan kukko ole karannut omille teilleen. Aita oli kuitenkin kunnossa, niinpä menin vielä tarkistamaan sisällä olevat pesät ja sieltähän se kadonnut kukko löytyi kyyhöttämästä tyytyväisenä valkoisen kanan vierestä. Yhteistyö palokkilaisten ja Lintulan välillä tiivistyi entisestään, kun luostariin saapui nuori, energinen pappismunkki, nykyisin arkkimandriitta Herman. Hän toimi useina vuosina Palokin kyläpäällikkönä ja samalla oli järjestämässä kylälle monenlaisia tapahtumia yhdessä kyläläisten kanssa. Yhteys Palokin kalakerhoon oli myös luonnollista, sillä Hermanan toimi myös kalakerhon puheenjohtajana ja pykäläisen Ville sihteerinä. Yhteistyö Lintulan ja Palokin Marttojen kanssa oli myös aktiivista. Martat olivat omalta osaltaan auttamassa juhlajärjestelyissä mahdollisuuksien mukaan joko kahvituksissa tai ruokailuissa. Useina jouluina tai uuden vuoden päivinä vieraillessamme Lintulassa kokoonnuimme ruokasaliin laulamaan joululauluja.
Joululauluja laulettiin jopa saksan kielellä, muun muassa O Tannenbaum. Jo perinteeksi muodostunut tapahtuma Palokissa on ollut jouluaaton aattohartaus Palokin vanhalla hautausmaalla. Useana vuotena metropolitta Johannes kunnioitti tilaisuutta läsnäolollaan ja puheellaan. Samassa tilaisuudessa puhui myös luterilainen pappi. Tapahtuma kokoaa perinteisesti yhteen sekä nykyisiä että entisiä palokkilaisia. Ja onpa siellä mukana ollut Lintulan nunnia ja talkoolaisiakin. Useana jouluna Lintulan vakiojouluvieras Nikean metropolitta Johannes vieraili myös meille. Edelleen 80-luvun puolivälin jälkeen Lintulan saapuivat sisar Anna, nykyinen nonna Johanna sekä sisar Menodora. Menodorahan toimi Igumen ja Antoniinan omana hoitajana tämän terveydentilan heikennettyä usean vuoden ajan. Aikoinaan maatuska kysäisi meiltäkin mielipidettä tähän omahoitaja-asiaan ja päädyimme samaan lopputulokseen. Maatuska sanoikin, minä valitse paras. Nykyisinhän Menodora on Igumen ja Mikaela. Heidän lisäkseen luostarin ovat asettuneet nunnat Evangelia, jo edesmennyt. Ennen luostarin tuloaan hän työskenteli kylällä Palokin koulun opettajana. Nektaria, Kristoduuri, Xenia, Gabriela sekä viitankantaja Juliana. Kaiken kaikkiaan tänä päivänä Palokin kylä on hyvin hiljainen, rauhallinen ja uinuva kylä. Kylällä ei ole koulua, ei kauppaa, ei postia, ei pankkia, eikä niitä kyläläisiäkään enää kyllä paljoa ole. Mutta kyläläisenä voimme sanoa, että luostarin ja kylän välinen yhteistyö on ollut avointa, kunnioittavaa ja luontevaa. Te luostarin asukkaat olette olleet lapsiystävällisiä, sydämellisiä, ymmärtäväisiä ja vieraanvaraisia. Monet palokkilaiset ja kesävieraamme ovat saaneet ja saavat tulla edelleen ihailemaan luostarin rauhallista, luonnonkaunista ja historiallista miljöötä. Retki Terijoelle ja Kivennavan Lintulaan oli mielenkiintoinen ja historiaa avaava kokemus ja elämys. Ja sillä matkalla oli mukana myöskin kyläläisiä. Onneksi meillä on tällä kylällä Lintulan luostari, jonne suuntaavat matkailijat vilkastuttavat kesäisin myös hiljentyneen kylän raittia. On myös ilo, että luostari järjestää erilaisia juhlia, jonne on hyvä tulla niin lähempää kuin kauempaa. Ja ihan lopuksi kiteytettynä Anna-Mari Kaskisen sanoin. Mitä tänään toivottaisin aikaan uuteen alkavaan? Paljon antaa haluaisin rakkauden kasvumaan. Kärsivällisyyden kielen, ymmärryksen taitoa, hellän, oivaltavan mielen, ystävyyttä, aitoa. Vielä antaa haluaisin virkistyksen hetkiä, sylillisen ojentaisin hiljaisia retkiä metsätielle, järven rantaan, autiuteen erämaan. Piirtäis saisit jäljet santaan, palaisit taas aikanaan. Viimeisenä tahdon antaa lahjan kaikkein kauneimman. Halki elämän se kantaa, se on siunaus Jumalan. Olkoon siunaus yllä pääsi, minne tiesi johtaakin. Koskettakoon elämääsi, siipi taivaan enkelin. Monia armorikkaita vuosia teille kaikille. Tässäpä kuulitte, minkälaista on ollut yhteistyö palokkilaisten ja nunnien välillä. Seuraavassa olisi ohjelma.